What's up, still alive, jos tiedät mitä se menee. Edelleen elossa. Sulla oli viikonloppuna kilpailut. Tässä karsittiin tota SM-finaalipaikkoja, Men's Physique. Tuliko paikka sinne finaaliin? Kyllä te tiedätte, että tasan tarkkaan tuli paikka finaaliin. Mikä on tota eturistitepastelu? Liittyykö se tähän sun lajiin jotenkin? Mä en siis mulle mitään haju, mitä sä just äsken sanoit. No, voiko sä tuke näyttää sitä vähän? Se on semmonen bodybuilding movie. Semmonen kuin... siis toi kun jalat vetää sen sellainen. Mikä toi? En mä tiedä, mulla on semmonen... Jalkajuttu. No mä luulin, että se on just se eturistitepastelu. Ei mitään haju, mä en halua tehdä tota ikinä. Ehkä toi jostain lähiöpuntikselta, joku on vedättänyt mua joskus, että tällainen liike olisi olemassa. No nyt kun ollaan piknik-lähetyksessä, niin on pakko avata pias piknik-kassi. Mulla ei ole aavistustakaan. Voit sä itse syödä mitään meidän tota, pikniksäkin sisältöä, nimittäin todellakin 3 viikon päästä on tiukka koitos. Saatko sä ylipäätänsä syödä mitään ennen kisoja? Saan mä syödä. Mä veikkaan, että tämä eka tuote, tämä saattaa ehkä mennä enemmän niin kuin Jusan favorittiosastolle. Chada, suklaa keksee. Ei. Ai. Ei niinku, niinku lihakset kasva, kun saa paljon energiaa. Okei, no seuraava tuote. Olisiko tää parempi? Punaista maitoa ja vielä luomu. Vanhan ajan maitoa. Suomesta. Isänmaallinen maito. Ei tääkään natsa. Onks liian rasvasta? No ei se varmaan se rasva, mut siis jotenkin siinä on se maito ja se jollain tapaa turvattaa ja sitä ei saa vetää, että valmentaja on kieltänyt sen kokonaan. Karjalan piirakoita. Ei valitettavasti, ei pysty. Mikä näis on? Mä en tiedä, koska mun pitää saada tietää, että miten nää on tehty ja mitä kaikkea tuossa on sisällä. Paljon toi sisältää mitäkin, joten... Suurella sydämellä joku Karjala, pohjois-karjalainen mummo on rypyttänyt näitä aamutuja. Kourallinen ruisjauho, hyvä nyppysellinen hiivaa ja sen tarkempaa dataa ei ole. Mut hei. Lautasliinat. Aidot, mitä tää säkin sisältää. Olisiko nää haasteen voittajalle sitten? Siis tää oikeesti, mä oon pahoillani, niin mulla on vähän sellainen huono isäntäfiilis, mutta tää on nyt meidän tuota tuote siellä. Tässä ei ollut näköjään tarpeeksi tuota kovan levelillä mietitty, että mitä tuota tällainen 3 viikkoa ennen finaalia oleva tuota urheilija voi nauttia. Liikuntahenkinen piknikki sitten päättyy liikuntahaasteeseen. Meillä on tällainen US Marine Corps Navy SEAL Air Force One Harrison Ford temppurata. Ja tota, kaikki erikoisjoukkosotilaat joutuu vetämään tämän tiettyä hyväksyttyä aikaa. Ne ei muuten pääse palvelemaan heidän maata. Joten me tehdään tää, katsotaan Tuken ja Jammesin välillä, että kummalla tulee kovempi aika. No niin, kolmannella. 1, 2, 3. No niin. Eli Tuke joutuu alemaan. Barbari voitti. Paperi vei kiven. 4, 3, 2, 1. Aja! Ai, Jammes koittaa pahasti häiritä. Joikkari! Puskaus. 1, 2. Siellä häiritään pahasti. 3. menee silti. 14.35 oli aika. 4, 3, 2, 1. Mene! 1. Ja Leap of Death suoritettu, jalka käynyt jokaisella. Hirveä puskaus. 1. No niin, Tuke. Jotain rotiin. 11.72. Kyllä tässä oli nyt molemmilla oli sen verran likaiset keinot käytössä, että tää on julistettava reiluksi peliksi kaikesta huolimatta. Ja haasteen voitti James 11.72 ajalla, Tukel 14.35.